Moro, tässä tulee mun viikon parhaat hetket yhteen videon tiivistettynä. Pysy messissä ja katsotaan, mitä kaikkea mun viikko piti sisällään. Jos et ole tilannut kanavaa, niin muista tilata. Hyys. Vaihoin just Fortumin Heleniin. Otin kiinteän sähkön talveksi, vaikka pörssi voisi olla totta kai halvempi, sit kun se ei niinku on noussut, mut sit mä just mietin, että mä en jaksa niinku ressaa ja tsekkaa sitä sähkön niinku hintaa koko ajan, että milloin mä voin pitää valoja päällä ja milloin mä en voi käydä saunassa ja näin poispäin, joten otin tosta kiinteen. Ollaan täällä vähän siivoiltu tänään, vähän no mä hoidin meille vähän sähkösopparia niinku miehet tekee. Voidaan me kääntää, soittelet noille sähköfirmalle ja kilpailutat otat parhaan diilin sieltä. Voidaan ihan kumman päin haluat. Yo, what up? Päästiin just salille. Vedetään rintaojentaja tänään Matiaksen kanssa. Ei vielä tiedetä mitä liikkeitä, mutta varmaan perus niinku smittivinopenkki tai vapaa vinopenkki. Ja sitten varmaan flysit ja pushdownit ja kaikki perusliikkeet. Perustehokkaat liikkeet toimii. Mä tykkään perusliikkeistä, ei jaksa niinku vänksläysjuttuja, tiedätkö. Tästä viikosta on tulossa hyvä viikko, koska me käydään Tampereella, ja meidän pitää käydä Hyvinkäällä seuraavan päivän. Toivottavasti sai suuren tatuointiajan tällä viikolla. Perus niinku arkeen, perus ADHD-arkeen. Musta tuntuu, että mulla on ADHD oikeesti. Mä olin yksi päivä normista puhelimella tälleen. Saralla tuli joku TikTokki vastaan. Jos tää niinku häiritsee sua tää ääni, tai niinku, että se hiljentää sun pään, niin se ääni tuli. Mä en sälynnyt, että se on se. Sitten mä oon silleen, mikä toi on, laita pois, että se heti alkoi häiritsee se ääni. Ei ollut ADHD. Loukia mulla on, koska mä en puhu niinku frendien kanssa liikaa ja sädin koko ajan. Seuraavaksi we back in the business ylärintaa. Jos me tehdään Matiaksen kanssa treeni, niin me priorisoidaan ylärintaa, koska ylärinta on paljon kivempi kuin mikään muu rinta. Jotenkin muutenkin läkkää ylärinta, niin sitä on kiva tehdä. Mulla on niinku hyvä tää kohta, keski, mut sit ylärinta jää just tyhjäksi. Joilla on paljon täydempi rinta valmiiksi ja leveämpi, paremmat kiinnityskohdat, joilla on sit huonommat. Joten jos sä et nää progressia sun rinnassa, niin no worries. Tee vaan pari kertaa enemmän duunia kuin muut. Let's go. Pese- ja kuivahuolla suoritin kahvin keittimen osat. Ei oo noin diippi. Ei sitä nyt, kyllä me voidaan suoraan heittää chufet vaan tulille. Harahomma säilen tuolla Smegin kahvinkeittimen. Just herättiin oikeesti aika hullun näköinen, siis niinku aika kostea ilma kuin ihan valkoinen sää. Tänään on muuten tatuointiaika. Käydään vetää pohjetta vähän eteenpäin. Siihen niin. Se ei saa nyt tärkeä vaan se, että me saadaan kahvia. Mutta mä sanon laittaa oikein kellonajan, mutta mä en osaa. Me saadaan se myöhemmin. Se pitäisi tästä napista mennä. Onks tää toinen? Eikö tästä napista? Mä en tiedä, onks tässä joku milloin se voi valita. Ota nyt, mä menin jo muualle. Mitä? No ei tuolla lukea tuota väärää tekstiä, mä painelen niin mä en tiedä, missä me nyt ollaan. Kello 9.26. Setti on pesty. Nyt on kahvit tulossa. Tuolla on hyvä, kun tuolla lukee nyt noin numeromäärät, tai siis kuppimäärät. Niin ei tarvii niinku arvuutella, tai siis ei varmaan tarvitsisi muutenkaan, jos vähän tietäisi kahvista, tai silleen niinku osaisi niinku mitotella. Mut mä en osaa, niin tuolla on 10 kuppia, 8, 6, 4, 2. Niin tosta otetaan pari kuppia. Smegin ekat. Kyllä on pehmeä maku. Tällaista ollaan taas tatuointipaikoilla. Joo, vähän jännittää nyt toi tehdä toi. Ulkoinen pohja ei ollut viimeksi niin paha, joten me tehdään nyt sitä. Mut sit kun on toi sisäisen pohkeen aika, niin mä en oo niinku varmaan vielä nytkään henkisesti valmistautunut. Ei mitään, katsotaan minkälainen setti tulee. On innolla odotan ja ootan, että pääsen näyttämään teille. Tosiaan sellainen kuva tuli otettu ja en oo muuta kuin 100 000% tyytyväinen. Tuli just sellainen kuin halusin. Ja se on mun mielestä aika tärkeää, kun tatuointia hakee, niin on sitten tyytyväinen siihen. Ei mitään, hyvää jatkoa. Ensi kerralla sitten sisäpohkeeseen otetaan yksi sellainen naama. Sekin liittyy tohon mytologijuttuun ja sitten varjostukset. Nyt laitettiin taas vaan noita
ääriviivat tuolle kalalle. Ja siis kyllä me väritettiin esimerkiksi kala ja kukka, mutta sitten niinku siihen ympärille sellaista japskia. Tultiin just verkkokauppaan hakemaan. Ostin uuden matkalaukun ja uudet sellaiset Logitechin pelikuulokkeet. En ole ikinä käyttänyt näin paljon rahaa kuulokkeisiin, maksoi 170€. Niin en tiedä, toivottavasti on hyvät. Avasin lokeron, katsotaan mitä tapahtuu. Oho, onks tää niinku hyvän kokoinen matkalaukku? Onks tää muka saman kokoinen kuin sulla? Ei. Eikö? Mikä sä oot tilannut? Siis saman 77 senttiä vai mikä se on? 67 senttiä. Palo sulla oli? En mä tiedä, ei se kyllä ton kokoinen oo. Onks sulla isompi? Mulla ei tänne asti. Mitä hittaa? Nopea palautus. Ei haittaa. Joo, ollaan just menossa Tampereelle hammaslääkäriin Immon hoitoon. Hyvä erikoislääkäri, hammaserikoislääkäri, niin mennään sen hoidettavaksi. Mulla on kertonut vähän, että mulla on hammas on vähän mätääntynyt tuolla. Paku tulee ihan täysiin perseeseen. Ui jumalauta. Paran 20 alue toi chillaa. Haluatko, että mä otan sun rekkari ylös, bro? Ai nyt se hiljensi. Mä katon vähän sitä. Niin ollut hammas mätääntynyt. Mulla oli joskus varattu 3 aikaa tälle hampaalle, mutta aina kun mä menin hammaslääkäriin julkiselle, ne oli silleen, että joo, tällä kertaa ei ole aikaa. Ja sen takia, koska meillä ei ollut aikaa, niin koska ne oli itse myöhässä, mä venasin aina 15 minuuttia siellä. Ja kun mä menin sinne huoneeseen, ne oli silleen, että joo, ei ole aikaa, tehdään tällä kertaa tai muuta ja korjataan ensi kertaa. 3. kerta tuli, ei ollut korjattu vielä eikä koskettu siihen. Ne oli paikannut jonkun hampaan, mikä mätääntyneen hampaan päälle, ne oli laittanut vaan niinku paikan. Sekin lohkes. Mä olin silleen, että en jaksa, en enää ikinä mene tonne hammaslääkäriin. Mites päästään nyt sinne hammaslääkäriin? En tiiä, mä en osaa katsoa mopsia. Tuolla on Kela Tampereessa, oli tuolla. Tuolla on Kela, kato, mennään sinne. Mikä fiilis? Mulla on ainakin hirveä kusiaita, pidättänyt 2 tuntia, mä en pysty miettimään mitä muuta. Mulla on vähän sama. 5 minä kävely oli kyllä hirveä työmaa löytää tännekin. Mutta ainakin ollaan nyt niinku melkein päästy. Ollaan päästy takas himaa. Mä tehtiin silleen viikon alusta, en muista milloin sanoa Saralle, me ostetaan yllätykset toisille. Niin ostettiin sit yllätykset Saralle vähän alusvaatteet tällaisia sen lempimerkiltä. Niin sit mä sain. Mä kuvattiin äsken yksi video, mä nauran silleen tälle lahjalle. Tauluja. Koska mä en saa ikin edistettyä niin surffitauluja. Se oli hauska just sen takia, koska äsken kun tultiin tuolta Tampereelta, niin Sara oli koko ajan silleen, että meidän pakko käydä Jyskissä Tokmanissa, meidän pakko käydä. Mä ajattelin, että ei jaksa. Mä en jaksa tulla mukaan, mutta sit mä oikeesti menin mukaan. Ja sen piti vaan niinku käydä ostaa noin taulut näitä varten. Aika hyvä yllätys. Mut joo, pitää katsoa mihin ne jaksaa kiinnittää sit. Voisi taakse hienosti jotenkin. Tiloksen se on sun noudattavissa, mut mulla ei tullut mitään koodia. Pitääks mun mennä? Ei hitto, pitää mennä tonne. Hitto, miten säätä oikeesti. Mutta ainakin sain palautettua ja sain 95€ takas. Niin se oli ihan hyvä. Se oli ihan hyvä juttu. Vois ottaa tästä jonkun matkajuomamalla. Tästä lähdetään suoraan Hyvinkäälle sinne. Hakee vähän uutta talvitakkiin ja illalla palaveria. Tänään varmaan mitä ihmeellistä. Vähän laginen päivä jotenkin väsyttää. Hirveä niinku sumu tänään. Tarviiks jotain kuittausta? Ei, mä vaan tulossa on kuitisotta. Okei, no niin. Yes, kiitos. Moro. Mutta joo, 77 senttiä korkea paino, 3,4-3,8. Joo, nyt ollaan tultu Hyvinkäälle. 6 minaa, niin me ollaan Hypeside Finin toimistolla Broidien kanssa. En ole ennen nähnyt kavereita, mutta joo, hauska tälleen. Ajo 1,5 tuntia tänne Espoosteen paha, 35-40 minaa. Nyt ei kyllä tarvii vielä talvitakkeja, mutta kyllä se kohta yllättää. Mä veikkaan, koska nyt on niin pitkään ollut lämmin, että joku aamu me herätään ja täällä on niinku lumitulva. Mä lupaan siinä joku tollanen ilmastonmuutosjuttu, koska periaatteessa myöhäs jo tää lumi. Tai oliks viime vuonna lunta tähän aikaan? Aina sitten, ei mitään unohtakaan. Mä ajattelin, että kaikki on hypettänyt, että mitä niin pitkään lämmin. Niinku nyt on syksy vaan. No talvi tulee, pari kuukautta. Jotain sellaista. No sitten on ainakin takki valmiikset. Gucci-huppari löytyy LV:tä. Tuossa alakerrassa aika iso valikoima takkeja. Näille vaan koodin, niin kyllä koko löytyy. Hima on selvitty! Elikkäs käytiin myös Lidlissä, meni 63€ näihin ostoksiin. Eli ostin vissyä, tosi hiton hyvää, suosittelen. Ostettiin 3 eri juustoa, ajateltiin, että tänään voisi maistella. Mä tiedän, että sinihomejuusto on hyvää ja sitten tää brie-juusto ihan hemmetin hyvää. Kananmunapaketti ostettiin, creme fraisea, vähän kevytkermaviiliä. Sitten ostin kilon vähän jauhelihaa, ingmariini ostettiin, kinkkua ostettiin. Salaattia ostettiin, pari pakettia kanaa ostettiin, että nyt on lihaakin, niin vähän kasvua ja saa kilot takaisin. Tortilla lättyjä, karjalan piirakoita, pastaa ja... No ei siis muuta, mut en voi sanoa kuin huh, mitkä takit.
Hypeside Finni. Suosittelen. Käykää oikeasti koppaus tarvitte. Mulla oli tää McVillani. Sulla on nyt mahdollisuus tilata W Energy juomaa sun kotiovelle tai sun lähimpään postiosoitteeseen, mikä ikinä onkaan. Strawberry Lime, päärynä ja originaali. Eli tuossa on linkki alhaalla. Jos tätä ei ole sun kaupungissa, niin sen kun tilailemaan. Tämän päivän hajuvesi laitettiin Givensyn tällaista. Suosittelen 100%. Tuollainen ei ole liian makea, sellainen tosi miehinen. Tiedätkö, kyllä se, jos sä tuoksutat tämän kadulla, saat silleen, että mikä tää on. Just Ikeas, se on vähän jotain hyllyä, mutta me löydettiin äsken hiton nätti sellainen vitriinin ja hyllyn sekoitus. Eikö se periaatteessa vitriini, kun siinä oli niitä lasijuttuja? Se, ja sitten siihen sellainen vähän niin kuin sellainen avaruuslamppu, tai mä en tiedä miten se lamppu toimii. Se oli ainakin hieno, sellainen marmori juttu siihen, ja sitten sellainen lamppu. Mä näytän myöhemmin, mä otin kuvat äsken, niin käydään hakemaan kohti ja näin poispäin. Mutta mä veikkaan, että tulee kyllä smoottityöhuone. Mä näytän nopeasti. Mulla on himas huoneessa ylimääräinen tällainen. Se kun haluaa ostaa tällaisen, niin mulla on myydä. Saatte vaikka, no jos tuossa on 200 uuteen, niin saatte vaikka 75 euroa multa. Update ja viskilasit ja sitten tällainen whisky bottle. Sinne voi sitten vaikka laittaa vettä tarvittaessa tai sitten viskiä silleen, mutta en mä kyllä edes tykkää viskistä, mutta ainakin mä oon nähnyt leffoissa, että jengillä on silleen, niin se on tärkeintä. Vaikka välillä yrittää elää leffaa, niin ehkä joskus tulisi elämästä leffaa. Tai silleen make it till you fake it, fake it till you make it. Näköjään on tullut jotain muutakin tähän. Yhtäkkiä ilmestyi taulu tohon. Pöytä on saatu jaloilleen. Katsoa vielä joku täydennyssetti tohon, mikä olisi hyvä. Sitten ehkä tähän jossain vaiheessa musta turkki. Taulut seinälle. Jotain sellaista. Time is money, brother. Mä haluaisin tohon ehkä taulun. Se on liikaa. Mä haluan täällä liikaa taulua, koska tohonkin tulee. Mä haluan kyllä, että tähän, kyllä tää mä sanoisin. Tää on tässä, kattokaa, W. Whisky Seasons. Laavalamppu, mikä onkaan. Tunnelma. Sä mietit, sä oot tehnyt tos hitosti massia. Se käy nyt 180. Huh, pakko saada vähän laavavalaa. Tuip. Shht. Ja sit siitä. Oho, onpas hieno tuplave. Mä varmaan hommaan viskiä, mutta mä tiedätkö jätän sen tonne silleen, että sen jengi tietää vaan, että siinä on viskiä. Joo, se olisi hieno. Siihen mä niinku sanoin videoikin, että mä haluaisin siihen, koska tossa on musta taulu, tohon on musta. Tervetuloa meitsin työhuone room town. Siitä niin, otettiin tosta viltti pois, koska parempi tällä. Sitten tuoli, mikä ei kuulu siihen. Matto, tähän tilalle tulee eri matto. Tällainen pöytä, siinä taulua, lamppu, viskisetti, tuplave, kirjoi, noihin joku kirjapidike, tai sit jos keksi jotain muuta, niin sit sitä. Ja toi on tyhjä. Perussetuppi joo, ja tohon tulee varmaan taulu, ja sitten tohon tulee taulu. Sitten olit mukana, muista, että matkan varrella tärkeintä on jatkuva kehitys, ei täydellisyys. Jokainen päivä on uusi mahdollisuus oppia jotain uutta ja olla askel lähempänä omaa tavoitetta. Ota kaikki siitä irti. Jos sait jotain tästä videosta irti, niin heitä tykkäys ja tilaa kanava. Matka jatkuu. Nähdään seuraavassa videossa. Boys! Peace!